voisi kaivaa sit tota molemmille puolille se trench. Rykö. Mihin päin lähitte, jos tautitte? Katot karttaan, siinä näkyy rykemarkkeri, niin minä olen siinä. Ja sitten tuota, sinun partio, eli sininen on siellä sinisen jossain paikkeilla. Se on kyllä liinoa, nyt best veest. All troops to know, the our friendly drone will be set up from the garden house and it will fly around the phase line 2 area. So if you see a drone, most likely you will see the enemy drone if they are stupid, but most likely you won't see the enemy drone or my drone at all during the game. Ei oo, voitte laittaa, jos haluat. Taidaan mennä pitkään kuuntelemaan salaa. Katsomme, ollaan siinä pellon länsilaivalla. Pommit tippuu taloihin ja niihin seiniin teidän takana yleensä. Voit tietysti mennä kaivamaan sekundäärisiä asemia jonnekin. Joo. Kakkosen. This is 10-4 squads. Happy hunting. Be advised that it is likely that the enemy is going to try to do some kind of a bombing run with their airplane soon. Keep your eyes, heads cool and stay sharp. Over. Copy that. Friendly good luck, have fun, guys. Friendly drone in air. Alpha 15. Interrogative, do the tanks have thermals? Alpha 3, it is unlikely, but still keep your covered to a maximum, over. For all troops to know, the UAVs don't have any more thermals in this version, and the hill 80 left side is going to have one enemy squad truck, and one tank is moving towards the hill 123 area. Hill 80 tulossa vihollisen JV-ryhmä, hill 123 tulossa vihollisen vaan. Yeah, two trucks past the power line and coming towards the rockies area around Sierra 1, southwest 300. Two enemy trucks. Okay, Sierra-alueelle kaksi vihollisen rekkaa.
vai oletus, että vihollinen jalkaväki saattaa puskea southwest? I will leave one enemy tank coming by the main road and the puskea southwestista. Vineyard miss at the Romeo 3 at Vineyard. Puskea southwestiin. It's coming by the main road. Romeo 3 päätiellä yksi vihollisen vaunu, toinen vaunu nähty Hill 123 takaan. Alpha 15. Alpha 2. There's still one truck with full ammo in the starting area. Please take it and hide it somewhere in the east side of the village. Alpha. Alpha 2 squad lead will handle. Joo, mä käyn spawnista rekaan viemässä piiloon sinun ammuksia ja vein tuonne itäpuolelle tuun sitten takas. Meidän kuorma-auto on niillä 7. November 7 kuitti. Enemy in front the scene at the one yard. The one enemy truck comes inside the one yard building at the moment. And one enemy tank. One yard pisteellä vihollisen jalkaväkkiä rekka. So the drone has now visual of 3 squads and 1 tank. Understood. Officer, may correct me if I'm wrong. Currently 2 times enemy infantry squads near power line. 1 times infantry squads at one yard over. Copy that. Yeah, correct. And the enemy infantry squads are at the power line southeast 200 in the hillside. Copy. Alpha 3, Alpha 10, or. Apparently drone will, I will move it a little bit, so soon I will tell again if I see something. I'm worried about the hill 123 area. The last truck is at November 8, behind the building, southeast. Vihollista hill 123 enemmän vesti. Alpha 3 is gonna pop a HE over at these guys that have us in a second. Joo. Alpha 3, what is the situation? How, what is the... Ei avata tulta vielä. Koska sultis, if you open farm, or... Opettakaa kaivaminen, jos ei siellä 10 sekunnissa siellä päätä. Ja kattokaa northwesti. Tuo kukkula. Alpha 3, Alpha 15. Alpha 3, Alpha 15, disengaged. I believe you are being baited by the enemy to show yourself. This is the Alpha 7. I think the enemy has started to move towards the Alpha 3. The enemy is at the road at the moment from the Sierra 1 area. They are crossing towards the forest side now. One squad at least, most likely 2. Green smoke scene. Vihollisen kaksi ryhmää puskee Sierra 1. Kohti Alpha 3.
tähtäimen kuulohavainto ajoneuvosta. Voi olla se tankki, mikä just on. Mikä toi nyt onkaan? Kuulostaa se, että siellä kakkosen suunnassa olisi tankki. Niin, eiks meillä ole omaa? Meillä on omakin. Se on se AA. Joo, no. Holding the force dead. Stop here and turn. Be ready to take close quarters. Platoon that, over. Yeah, I can see you, Alpha 3, at the moment. The enemy is just like a few hundred meters northwest, southwest of you. But they copy, let me know when they make a move for the wood line. They are basically in the wood line, but you know, I cannot joo, see them. On I say if I will see them at the nearby house at päällä. Somewhere south, the, yeah, I think tulee. They are not going by the... Sen on noin 700 metriä matka. Se on tossa pusikossa. Ilmoita kun avatte tulee, niin ammutaan koko ryhmällä sen. Tai ne ketkä näkee. Alpha 3, you don't have time to dig new positions. No tällä hetkellä varmaan vaan minä näen. No se on siellä pusikossa. Mä näen yhden 320 suunnassa. Enemy infantry spotted around the... I have relayed. Alpha team, Alpha 10. Joo, no, ei Alpha 2. Be ready to send a patrol sized. Tää on varmaan eri ajan sitten. Patrol somewhere towards your 11. Voi olla, että sä näet sen omasta kulmasta. Get a clear to do some or... Tää on ehkä nyt sanotaan pari 300 metriä tuon hill 2. So, set a fire team to Sierra 11. Copy that once I get a clear to do some or... Alpha 2. Sininen, valmistautukaa henkisesti siirtymään, ottamaan irti ja siirtymään Sierra 11 pisteelle. Minun käskystä vasta. Se tiedä, mitä se before that, siellä. One enemy squad leader is between the Romeo 3 and the Hill 1-2-3 area. Looking down. Mitä se tekee? Onko se kiikari äijä? Näyttää kiikari äijältä, mulla ei oo kiikareita, mutta vaikuttaa täystä. Se on täystä. I'm able to see friendlies at the 05, I think. No no. Yeah, Alpha 3 is at 05. Ampukaa mun. The enemies are at rocks. Mutta small rocks, number like, I would say between the 04, 01 and 05 in the middle of all of those three points. Break, break, enemy squad 04. Siellä on enemmänkin ehkä tasossa. Yeah, at the blast location, at the blast location, there is one enemy squad. Alpha 3, delay and retreat backwards towards no. Southeast. I have a truck tulee to take you to the town when we need to go. Sierra 4 on nyt vihollisen JV:tä, eli nyt sitten sininen valmistautukaa tosiaan. Ottamaan irti ja siirtymään Sierra 11 pistettä. Yeah, one enemy squad element is at the Romeo 4 hill 1-2-3 area. Romeo 4 1-2-3 hill area. Punainen, jatkakaa sitä hill 123 tarkkailu, sen takana on vihollisen ry... Alpha 2. Copy that. We are going to switch you as a squad towards the south. Sininen, irti pistele. Sierra 11. Sierra 11, Sierra 12. Coordinate with Alpha 1, so they managed to take your positions at November 10, over. Copy, do you want all of Alpha 2 to face south? Correct, over. Punainen myös irti. Ykkönen ottaa meidän paikan. Me siirrytään tuonne eteen. Sierra 11 pistin noin. Half squad with 80 weapons. Copy. Alpha 1, I want you to take Alpha 2's positions and be ready to take the November 3 enemy. Over. Alpha 1 copies. Okei, tästä nyt pusketaan tuonne etelään sille, että nähdään jotakin.
Alpha 7, Alpha 15, requesting situation update on the enemy at 05. Joo, tätä on tähän seis. Sininen levittätkö tähän? Some bodies at least on the rocks I can see. The last time I saw enemies over there they took towards the north, but not so many of them I was able to observe. Yeah, there's one enemy squad at the west of the main road at Sierra 1. And their heading is? They are keeping still. They are like keeping still and now coming, yeah, they are now coming to east side. Towards the Sierra 5 location. Eli Sierra 5 lähestyy viholliset, ne on meidän tuolla southwestissä, eli southwest west. Smoke you are using. Alpha 3, Alpha 15. Yes sir. Hold that position, let's ambush the next fire team coming your way from the northwest, northwest. And make sure you have someone watching our southwest side. Copy orders, please. Copy. We have killed at least 4 times, maybe 5 times infantry in these woods. We are all up. We're doing okay. We'll do that order. Yeah, you have one and a half squad coming your way, more from the northwest. No change with the situation of enemy at Vinecart and the hill 1-2-3 in front the positions. Still can see those. And the enemy squad that is attacking Alpha 3 is at the same rocks that you engaged last time. The full squad is at the same time. They are healing the wounded people. They're healing if we want to push. Copy, we're late. Yeah, let's push. Let's push now. Yeah, they are in disarray. They are moving. They are not, you know, in clear line. They are just bouncing around. Alpha 3, engage the enemy you wounded previously. We're getting after it. Yes, kolmannen täkkiä peliliikkeetä nyt tuota vihollisen ryhmää vastaan tuolla. Last time I, like 30 seconds around, I still... Levittäytykö tosiaan sinne Sierra 11, Sierra 12 alueella. Sierra 11 sininen, Sierra 12 punainen, jos ette oo. Mä kävin tällä edempänä kiikaroin, mutta täällä on puita niin paljon, että ei käytänyt sen enää yhtä mitään. Mä tulen takaisin. Mä edestän. Alpha 1 and 2, use this time to dig in your designated areas for. Copy Alpha 2 at Sierra 10 and 11, digging in facing south. I'm observing now the Alpha 3 battle area. I can only see smoke. Some enemies moving north of this red smoke, northwest of red smoke. 50 meters, 3 guys. Alpha 3 reports, please. One guy down, we're fighting still, we're fine. You have more enemies to the northwest of the red smoke. Can you flank from the left? Or machine gun suppress no. At least the area. Alpha 2, Alpha 10. Alpha 2. Are you able to send a patrol to Sierra 3 to support Alpha 3 and prevent the enemy from flanking from their north? Or? Voi olla sitten, jos jotain... Just give me a yes or no answer. Jos se hävittää tekee, niin nehän voi olla... Copy. Ne pommit tippuu yeah, if you can see the red smoke, it is enough. Because the enemy cannot flank. Okei, tuota... Yeah, there's one enemy patrol still 50 meters west from the... 70 meters west to from the... Odot. Sininen, edetkää kohti Sierra 3:sta. Että siellä kolmannen tarvitsee apua. Punainen, jatkakaa linnoitustöitä siellä. Siellä nyt tuota vihollinen ottanut tappioita, niin saatais lyötyä se
hyökkäs tuolta. Has the enemy tank shot at any of our infantry? No, I think. They did initially, but we withdrew further to the forest and after that they stopped. Okay, was it from the vineyard or what position that the tank shot? Somewhere in that area. I have to check the map, but I'm firing at the moment. Hold on. Minä olen Ryke on itse, että tuossa Sierra 9 kävin, tulen norttiin päin. Eli tuossa on ihan sininen vestiin kohti siellä kolmosta. Alpha 3, Alpha 15. Joo, edetään sininen tätä päätievartta. Takku vakatoisi johonkin. Mä oon tässä vähän vestiin, en osaa oikein sanoa. This is Alpha 2, we have sentiment Freeman Patrol to Sierra 3. Thank you. I believe my squad is Mazcast. I'm gonna try to die with where is my squad. No, retreat to our vehicle. I will mark it with green smoke. We will go back to town. Alpha 2, Victor. Sorry, Victor. Did you have message for me? Yes. Have you had any radar contact with enemy fixed wing aircraft or? Negative. None at this time. Copy. They seem to be a bit hesitant of using them, over. Alpha 2, Alpha 10. Alpha 2. Try to, if possible, try to engage the enemy forces from CR 3. We are trying to evac Alpha 3, so a bit of a firefight might be useful at this time, over. Being pushed, hold on, one second. The enemy infront is still at the same rocks and north of it, like 100 meters. Around one enemy squad in total in the area, but not any coherent force. Joo. Jos näette vihollista, niin tuli jo välittömästi vappaa. Se kolmonen yrittää evakuista. Can you suppress northwest of Sierra 5? Plenty of enemy infantry there. Jos pystyttäis suppressoimaan Sierra 5 northwesti, eli etelään, niin se auttas. Southwestissä joku ajoneuvo ääni. White one. Tuli tuosta southwest. Täällä Sierra 9 on ajoneuvo. I can still only see enemy infantry leaders at the hill 1-2-3 area. Two people. Stormtrooper tuttan. No visual on tanks or any trucks. Ja se taittaa kolmonen evakue tuolla Sierra 9, se on se ajoneuvo. Oma autoni, oma autoni. Joo, sininen, mikä tila olisi sillä Sierra 3:lla? The enemy infront is still holding the rocks as previously. There is like one patrol over there and one patrol 100 meters north of it. Both of them are close by to some small rock area. Onko se sininen vielä siellä? I would say the second group is somewhere close by to the 01 east 200 meters. Sininen hyrkää kulkakukka sinistä. By the white smoke. Actually, yeah, basically the both groups are at the left. Erpo, mamaan, ottako hengissä? And the enemy is still healing those who have died at the southern rocks. UAV, can you direct our squads to fire AG rockets at them, or are they too far in the forest? I would say they are too far in the forest at the moment. Okei, oletetaan, että Erpo ja mamaani on kuollut. I have taken it to go back to the MSP to pick up my guys. Mäpä tulen Sierra 9:lle sinne, missä oot takku siellä. Alpha 10 has dropped off in the main setup. I will reposition the UAV a little bit. Alpha 10, Alpha 2. Alpha
täälläkin vähän huono näkymä tonne Sierra. Alright, I have my squad here in the IFRIT, where do you need us? Alpha 3, get back to Sierra 6 and try to seize back Sierra 5, over. Sierra 6, seize back Sierra 5, copy. Yeah, Alpha 3, there is no enemy at the Sierra 3, I mean 5, so you should be able to do it. The enemy is still holding the same rocks, you have been killing them all the time. Ja yes, tilanne, että se vihollinen on nyt jumittanut tuonne Sierra vitosen kiville. Kolmonen menee Sierra kutosen kautta tekee vastahyökkäyksen sinne, otti äsken tuolla omalla autolla irti, niin lähtee nyt uudestaan sinne. Pidetään nämä aseet punainen, jatkakaa sitä linnottamista siellä. Me ollaan takuun kanssa Sierra ysillä toistaiseksi. Oletettavasti nuo muut siniset on kuollut tuonne Sierra kolmos. Ai saatana. Nyt tuli jotain isoa niskaa. Temppaamais. Was that enemy tank shooting us, our troops? Joo, kunnolla rysähtiin. Alpha 7 try to spot the enemy vehicle. They're using tanks to shelter city. Over. This is Alpha 2, we took some casualties. We think it was a plane bomb. Copy. Victor 1, do you have a radar contact with the plane? Over. No, nyt mennäpäs ulos. Mikä toi oli? Olis toi hävittäjä? Plane is bombing down our position still. Rykää haavoittu paikkaan. And or move positions. No, negative. It's a tank firing from the northwest hill. Joo, tankki ampuu northwest. Behind the hill crest so that it can only be seen from Sierra 9 area. Joo, no, meidän otetaan tästä tapauksessa irti tästä. Ollaan ihan se tulilinja. Takku, ootko hengissä? Ota irti sinne Sierra 12, Sierra 1. Echo 1 reporting no eyes on Slammer on Hill 123 from our position at Phase 1. I think it might have aforementioned that blade. I can't see it right now. Over. Copy. A3 dismount S6 pushing S5. Alpha 3, make sure you are not visible to the Hill 123 west side of it. The enemy tank is there. Break. Tank. Enemy tank and the Romeo 4 100 meters toward south. Vihollisen vaunu Romeo 4 on tuolla Hill 123. Se ampui sieltä Hill 123 takkaa tuonne Sierra ysille. Very close to Romeo 4. It has now the commander outside, he's making the walk. Se oikein voi olla missä sillä sinne suuntaan tällä hetkellä. Yeah, it is between the forest areas and the Hill 123, Romeo 4 and Vineyard, in that cap, 051 and 041 grid area. Onko it's stationary temppa täällä jos? And the gun is looking towards the around Sierra 9. I also see a paikkatko minut kun joo. Ehkä joo, haltu osu. Almost on the crest, almost. Behind some rocks. Copy that, that is not the commander, that is some other group. The commander is in the open at the moment. Yeah, it's like 50 meters south from those guys you boomeri saw. Alpha 2, you have a Alpha 2. What is your situation with the medicals? Are you still able to hold Sierra 3 or are you forced to withdraw towards the Chapoy village? We took two losses at Sierra 3. We have lost it. We are six guys at the Sierra 10, Sierra 11 positions. Copy. Enemy infantry squad closing Sierra 4 location. They are moving from those rocks that we have been fighting on at least one squad. Very slowly, but a little bit. Towards Sierra 4, a little bit. But they are mainly they are still by the rocks. But I don't see anyone at Sierra 5. We are at S5. Yeah, yeah, but I don't see any enemies. The enemy is still at the same location they have. Jaha. Audible jet southwest. 10, this is Echo. Send for 10.
10, this is Echo. We cannot maneuver to see the tank at R4 unless we go as far as Tango 2. We would have to move significantly out of position to see that tank. Over. Second tank noticed. The second tank is at Hill 123. November 1, the most western building. By the wall. By the wall. They are hiding at the moment. Copy that. Echo 1, try to stay where you are for now. I don't want to get you killed by moving out of position. Over. If it seems that there is... Joo, siellä on... Sierra 4, Sierra 5-osella hyökkää vihollisen jalkaväkkeen. Sitten November 1 on vaunu. Ja Hill 123 on jalkaväkkeen. Copy, engaging contact. First enemy is coming to the buildings now from the west. I recommend disengaging. Alpha 3, what is your current strength? Are you able to still hold the 06 area, or do you need to fall back towards 08 and 010? Or ask me that in like 3 minutes. Copy. Alpha 2, Alpha 2. You have enemy infantry west of you 150 meters from Sierra 9 moving towards your buildings on the field. Copy. Enemies on Sierra. Closing towards Sierra 9. We are at Sierra 11, Sierra 12. I believe you had some men previously on the Sierra 9 building. Yeah, we evacuated that when we took tank fire. No niin, Sierra 9 lähestyy viholliset avoimen yli noin 150 metriä. Elikkä suunta noin west southwest. No siis me annetaan niiden mennä sinne. The enemy is fully attacking on Alpha 3 at the moment. Alpha 3 jos näkyy, niin heti tota saa ampua. Mä itse asiassa näen tältä yhdestä talosta, missä mä oon. Mä näen vihon. Voitte ottaa tänne Southiin, täällä on tämmönen kaksikerroksinen talo. Onko tää nyt Tango 1 ehkä? Voitte pikkusen orientua tuota tänne. Se on tosiaan Sierra 9, siellä vesti puolella näkyy jo viholliset. There's two guys still alive there. Alpha 2. Take the lower ground floor of Sierra 9 buildings. You will have infantry advancing there soon. Ambush them on the ridge line west of Sierra 9. But don't go to the high buildings because the tank is able to see the higher ones. Copy, pusty, Sierra 9, ambush enemy. Punainen, jos liikutte sille, niin ottakaa Sierra 9 haltuun sille, että menee talojen yläkertaan, kun se tankki näkee sinne. I'm taking the drone to suoraan Sierra 9. Joo, varovasti. Siellä näkyy sen vestipuolella on jo vihollista, mä oon aina tuolta. Oikeastaan jos tuntuu pahalta, niin eläkkää menkö, mutta tota, jos pystytte etenemään, niin antamaan. Ja vol. Edetään Sierra, tolkkaa Sierra 11 asemmin. Tai Sierra 12 oikeastaan ja sitten jääkää siihen mennään. Omat eteenä nyt Sierra 9. Victor 1, Alpha 10. Victor. What is your current location? Siellä on pari kolmosen äijää hengissä vielä. Se on varmasti omien vihollisten kanssa. Copy. Alpha 2, Alpha 15. Alpha 2.
engaging enemy infantry southwest of 09, 100 meters. Copy, we have some fighters at 09. Throw back in here. Tell them to link up with me, I am firing at the area. What is your location? They should be able to hear me firing. Siellä yksi vitonen pummeri ammuskelle siellä ysillä, niin tota, jos pääsette sen yhteyteen, niin tota, ottakaa koppia siitä, niin se näkee vihollista. Onko temppa missä? Copy, I'm still making my way to air. Länteen, eiku itään. Joo, elä sinä puske sinne Sierra 9 yli, jos tulee joku tilanne. Joo, hyvä. Aivan mahtavaa. Are friendlies at S9? Yes. One enemy tank still at November 1, no change. Second tank, no visual. Expect most likely the commander, I say it's still in the same area, but has moved the tank behind the bushes. Is that friendly or enemy force? Yeah, enemy force is retreating towards the Sierra 5 forest. I mean, Sierra 4 forest. That hit that you shot and the smoke should go more west, like 50 meters to west. Enemy squad on S5 on the rocks. Sierra 5 viiloviholliset. Correct, and the second enemy squad is going to those rocks also. UAV relay the most southernmost position of the enemy. My squad's taking fire from, we're trying to get Sierra into the town, we're taking heavy fire. They're bombs. Twig, it's bombs. Oh, I saw the missile come from S5, it is not bombs. Yeah, the enemy is having the main in front between the S5, maybe soon S6 even. Joo, kavraavasti sinne, ottakaa suoja, ottakaa siellä. Two full squads. Onks taakko selittää mitä saa ammut? Tuonne southwestiin, seuraavalle compoundille. Tanks are still holding their positions. Tää on näin harvoja, näppi kumpi. Suvi ja Singo, saa katsi ammuksi. Akaitsi, onko sulla ammuksia Singossa? Yeah, the enemy is moving its troops to Sierra 6 at the moment, and they are going to cross the roads at Sierra 6, Sierra 7 very soon. It seems they might still stop at the Sierra 6 area, but first guys are already at the road crossing at the moment towards Sierra 7. Tota, ketkä respas airpojat tai silloin puskekaa tänne etelään tuonne Tango 1:lle. Vihollinen on nyt tuolla Sierra Seska etelässä ylittänyt teitä siellä jo. Joo, mä ilmeisesti pysäytettiin Sierra 9 vihollisen eteen. Niin sinne. Joo, meni hyvä. Siinä on sellainen metsähaita, niin meni sitä liikkuu edelleen Sierra 4 ja Sierra 5. Kuitti, pitää kätyä, ketkä otti siellä se Sierra 9. Joo, ottakaa haltuun, kahtokaa south-southwest. The enemy is now bombing the building where our trucks are. Alpha 3, Alpha 15. Any squad able to reinforce Sierra 8? Enemy infantry moving there from the southwest. Alpha 3 is on it. What's your location, Alpha 3? We're like T1, so yeah, we'll be there in a second. Alpha 2 is holding the Sierra 9 Tango 1 line. Alpha 2
can you tell your machine gun to suppress the green yard between Sierra 6 and Sierra 8? I think enemy is infiltrating through there, but I can't be sure. Let's delay the enemy. They are not yet infiltrating. Kansi. I'm watching the area. Sulla. The enemy is still holding at the Sierra 6 rocks. Kertoke. Eli Sierra 6:n kivillä on vihollista. Do you see there's this small worship place, red roof, very small building. West of Sierra 8, I think. Wait. Pinpointing. No, I don't see any people on the on that building area. They are all I can see still on the rocks at Sierra 6. And now they are starting to cross. Yeah, they are now starting to cross the road towards Sierra 7 and Sierra 6 now. Vihollinen yrittää tietä Sierra 6:lta Sierra 6. Almost at the road. Second squad is following close by. Punainen menee vaan yrittää vaikuttaa niin. And they are suppressing from the Sierra 6 hills with machine gun. En tiedä mikä räjähti, mutta vaan ihan hyvältä osuu. Siellä on vihollista suunnilleen räjähdyksen suunnalla. Alpha 3 is holding S8, shooting engaging contact S7, S6. Alpha 3, move to Sierra 10, so you will cover our south side. I have troops from Alpha 2 near Sierra 8, west. A-firm. Sierra 9 eteläpuolelta. Enemy squad is now holding at the crossroad between the Sierra 6, Sierra 7 roads. The end of the map. Basically, there is one squad. I believe Alpha 2 may have taken a bomb. There's Alpha 2 members kind of passing between S8 and S6 who are engaging contact. The enemy tank commander is mahdollisesti omia Sierra 10. At the top of the hill, 1, 2, 3. And yeah, the second tank is actually at the hill 1, 2, 3 now, but I think they have dismounted at the moment. Then there's the platoon commanders and so on. The second tank is still holding at the Emperor. Olitteko toi Sierra 9? Sen eteläpuolella juostaa karku. Sierra 10 ilmeisesti. If somebody joo, can see the top of hill 1, 2, 3, you can suppress it. So the enemy won't be able to look for our troops. Now the second squad of enemy is coming to the crossroad at Sierra 6, Sierra 7 roads. Joo, etelästä nyt tulee vahva pusku. The enemy is taking positions at onko the building. Mä muutan muuten single sinne. At the end of the map at south of Sierra 7. Yes, ollaan yeah, the first guys are closing Sierra 7 complex now. Actually are inside already. Alpha 3, Alpha 15. Send. You will shortly have enemies at Sierra 8. Copy, word S10. The enemy tank is now top of the hill 1, 2, 3 and trying to shoot down towards the village. I hope Echo is alive at the moment. Hearing anything from Echo. Tää tapani mehut, rykee. And the enemy squad
squads are moving towards the CR7. At least one full EI squad contact in CR7. EI contact is hugging map border south side. They're almost by the water towers at T3. Tango kolmosella vihollista. Sininen, katkoa sinne. Tango 1 and then to Tango 2. Alpha 1 copies. I don't see any enemies at the T3 yet, but mainly only at the CR7. CR7 on ainakin vihollista ihan varmasti UAV:nä. Yeah, only visual at CR7 at the moment. Good hit. With that, almost hit the enemy. Kuka ampui tuon raketin, niin hyvä osu. How was that short high? 10 meters. Jaa, kolmonen ampui. I would say, but you wounded already. And then second one was very good. Tosi arpeggellä enää yks voi jäljellä. It exploded nearby the enemy in front of us. Siellä yhdessä tuossa omia. They see you now and... Kyllä pitäis olla. ...shooting you towards with the AT guns themselves. Jos sillä näette, että on liikettä, niin varmista. En usko, että pitää vaat päässyt. And great job, Echo 1. The first tank destroyed. Second tank moving on now. Yks vihollisen tankki tuhottu, Echo tuossa. Back towards north. Brilliant job, Echo 1. Try to switch your position so that they can't zero you in. I don't see any more enemies at CR6 area, so I would say that all of the enemies have moved now towards the CR7. And I'm fairly certain they have a machine gun at CR6 providing suppressive fire. Yeah, of course, I can't see anything, but I don't see any main forces at all. Full squad south of S10. Joo, siinä on se vaja, missä me oltiin, niin se on se jossain takana. Yeah, that squad is in the inside CR7 area. Ja siellä on CR7 vihollisen ryhmä, mahdollisesti tukiosin ja CR6 kivillä. Te voitte nyt oman harkinnan mukaan tässä orientoittukaa, että lähde liikkaa rampoilemaan tuolle, että pystytte tukemaan tuonne eteenlään ja saat vesit. Oliko meillä omia siellä CR11 ja CR12 alueella? No vastaus on ei ainakaan punan. Joo, eipä mitään. Mä pääskään itse sillä pyörähtämässä ja tulen sitten takaisin eteenlään. Onko ammustilanne mikä? Minä voin nyt jostain riittää ammuksia hommata täällä. RPGn kuulija ei tajua olisi. Keltaiseksi alkaa menemään. Joo, no minä kokkelin jostain hakkeen. Can we have any force come to help us? Alpha 1 is coming to help you. Relay them your position so we'll take you get there faster. Alpha 1, we are S10. Contact is moving through the open to try to get to like T3, T2 area. They're going from S7 to those locations. Alpha 1 copies. Se vihollinen puskee sillä Sierra 7 sitä tango-aluetta kohti ilmeisesti kolmas ilmoituksen mukaan. Eli etelässä saut, kohta saat Victor 1. Onko siellä kyllä? Can you give me a setup of the known air contacts if you have... Sierra 10 on, pitäis olla Amari. No, Sierra 10 ampuu oma mun mielestä tango kakkosella vihollista ajamisesta. We are being rushed, they're 50 meters. Ammattiko meitä vestistä päin? Saako ottaa tätä RPGn kärkkiä tuolla? Vestistä tulee aina yli. Tulee kaikki jos täällä. Mä lähden täältä ammuksia näitä RPGn kärkkiä. Mulla ei ainakaan. So, siitä vaan. Sotii vihollista tiellä. Ei meni lähitä tähän mitään. Meidän vaan on näin vaikea. Hyvä, kiitos. Jes, rykee tulee takaisin, mulla on 2 HE:tä RPG. Alpha 10 has eyes on enemy squad between 506. Is Alpha 2 or... Käteen sijainti. Alpha 1's fire team able to open fire them. Alpha 2 is in contact with the enemy.
hyvästä. Kaikki punaisessa ottaa irti nyt tiistiin. Stone Trooper tulee alakertaan ja yritä suojata meitä jotenkin. Moosu, mä laitan itteni kuntoon. No. Sain yhden soutiissista nyt tosi lähellä jo. Joo, me tarvitaan suojatulta tänne, me otetaan irti. Ne on tosi lähellä meitä. Heittäkää teidän kaikki savut, mitä teillä on nyt kädessä. Onko vehreä savu omaa vai vihollista? On. Kumpi, omaa vai vihollinen? Meidän ei pysty juoksemaan. Alpha 2, no, sitten Alpha 1, if you have any extra ammo, you can share with Alpha 3 or... Tulkaa Nordin kautta, Nordin... Yeah, Alpha 2 squad has some. We have enemies pushing up to Sierra 9 in the smoke. Copy. Alpha 3, try to set a runner to Sierra 9. We just got hit with AT, unlikely. S10 is being hit heavily with AT, we need help. Copy that, Alpha 2, Alpha 3. Ottakaa tango ykköseltä tänne ammuntaa kohti. Ammun takohti käytännössä varovasti. Sierra 10 on omia. Mä käyn Sierra 10 heittämässä ammuksi. Alpha 15, this is Echo 1. Echo 1 send for Alpha 10, or... Alpha 10, Echo 1. Earlier our Ifrit was taken from respawn and used to get him back into town for somebody else, so we were without transit. We will fall back to phase 2, most likely on foot, in about 10 minutes. Over. Hey, 3, did you need ammo? I have some. Copy that. Are you forced to withdraw towards phase 2, or... Negative. We do not feel forced, and we have skeleton we got, crew watching our southwest flank, but I think it would be prudent. Here. Over. Okay, that's all that I can spare. Our building is being smoked by enemies within the rest of the sector. Saatko lähtemiä Sierra 11 etelä... Saatpuolelle. Temppa. Joo, mä tuun tässä. Rupii olemaan niin kuuma paikka täällä, että me lähtee karkuun. Joo, ottakaa irti sinne Sierra 11 sinne aluun. Alpha 3, this is 2. The enemies are on your west side. They are soon in your north. Eli kaikki nyt sinne Sierra 11, Sierra 12 linjalle. Echo 1 spotted EI pushing S9 south. Up towards S9, over. This is Alpha 2, we are taking, we are regrouping in the Sierra 11, Sierra 12 line. Alpha 1, Alpha 10. Alpha 1. Are you in contact? Over. Not in north. Copy, start. Focusing at November 10, November 5. I want you to look towards Sierra 9 and Sierra 3. Tuossa on vihollista. Leave one guy looking towards November 3 and November 1. Tässä
Hyvä. Levittääkö tähän naamat south southwest? Akaitsi rykee, ootko hengissä? Mulla on sulla yksi RPGn kuulu. Joo, Petu on tossa pystyssä. Akaitsi varmaan kuoli sinne, tai se on tajunnut. Joo, just Jukka respahti tuonne Tango Seskalle päin ja siitä tonne. Kuit, ollaan Sierra 11, Sierra 2. Nyt ollaan Takun kanssa about tässä Tango Seskamoissa. Jos me ollaan Sierra 12. Meillä on vihollisetti southwest. Sierra 9. Lähempänä. Mulla meni äsken ase häiriötilaa. Sitten helvetti. Väsitellään tuonne. Drone city on meri osti osunut. Ampukaa vaan, älkää antako niiden ottaa tuli ylivoimaa. Joo, mä ite otin vähän tänne Eastiin, sen talon ikkunassa kukkaan tukket täältä. Piettän mä aseen. Jos näette, että juoksevat yli, niin sitten vaan syvemmälle kaupunki irti. Mamaani meni mai. Sierra 7 building complex now. Sierra I think it might be even MS. No, I don't think it's MSB. I think it's just enemy infantry squad with truck. Savutteko ihan? Joo, ne spaipot tadulta southista. The enemy squad is now at the buildings of Tango 2. Also enemy infantry at Sierra 9 pushing towards Sierra 11 and 12. Yeah, I will actually correct myself. The buildings of south of Tango 2. Alpha 3, Alpha 15. Elikkä respotta tulta jostain Alpha Tango 2 ehkä. Vihollinen flänkkää. Enemmän northwestista. Reports, please. Now towards the hill 123, they are moving at the road Romeo 6. Basically, they are coming to Romeo 6 right now. Onko se vihollinen passi jo sinne väestipuolelle? Kokkaako se sitä northwestin kautta? Vihollista väestissä, northwestissä. Ne juoksee sieltä. This is Alpha 2, the enemy is flanking from the northwest, maybe from Sierra 11. Onko Sierra 11? Fire team at Sierra 11, north confirmed. Alpha 1, Alpha 15. Joo, Sierra 11 on vihollisen fireettäjaami. Both enemy tanks moving towards the November 1 at the moment. Tässä Zaboin Eastilaidassa on kolme ryhmä missä. Z
Sierra 12. Enemy in front is at the smoke nearby the Tango 2. Tango 2 avulla lähellä vihollista. Just after the smoke. The enemy does not have any strong forces nearby the Tango 2. It seems that their main forces have been killed during the battle. As I was away a few minutes, is there any other changes on the area? Has enemy taken anything towards the Sierra 8 or so on? Currently enemy has control of Sierra 9. We have a sporadic contact there. Copy that. One enemy tank back to the November 1, and the second one is also there in the, by the road itself. The second one is next to the wall at the western side of the November 1. And the commander is looking for targets at the main road of November 1. Enemy tank moving on firing position at west of November 1, it's coming to the hilltop. It's now at west of November 1, not on the hilltop, but on the side of it. Going behind, back towards the cover now. Enemy patrol still on the ditch nearby to the Tango 2. Friendlies who are at the Sierra 10, there I have not seen any enemies, but the enemies are coming towards you by the ditch. The friendly forces who are at Sierra 10. Alpha 2. Alpha 3 especially, try to focus on Sierra 10, Tango 2. I would want your guys to be somewhere between November 9 and Tango 1. Are we able to do so? Over. There is enemy at Sierra 11, Sierra 12 area in the city. Oli ainakin oma. Copy. One enemy tank destroyed at November 1. It was the one who was shooting. Good job. Se vielä Sierra 12. Kyllä. Yksi vihollisen vaan tuhottu, rykeä osumaa paikkaan. Se vihollinen on Sierra 12 etelä ja southwest. No, se vitu November. Outside the 1 o'clock. Sierra 11 etelävihollista. Täysry. From our friendly's location just west of you. Just west of you. They have four guys, I would say, in the enemy side. Okay. They are nearby the building which is destroyed now. Building Copy. That has been destroyed. Alpha 1, what is your current position? Over. Alpha 3 respawns have returned. I have two guys at S10, they're pushing towards S11 now. The second enemy tank is inside the November 1 area. Rykää hangs. And the other one was destroyed if somebody did not hear. Vissiin vihollinen tuli vähän pohjoista päin, eikö? Joo, ja etelästä kans tuli joku. Me oltiin
S11 alapuolella, eikö? Joo, siis me oltiin jossain tuolla tappelemassa. Vai, kun mä ekan kerran kuolin ja... Niin. Mä luulin, että me oltiin jossakin täällä. Aa joo, no siellä siis... Mähän kuolin siinä ekassa kontaktissa, tai pian sen jälkeen. Ai niin. Peru. Sitten me juostiin tota Takun kanssa, niin tuolta Tango 7 kautta, niin päästiin jonnekin tonne Sierra 12 maille. Joo. Taisin ehti ampua HE:n tonne tien päähän tuohon Sierra 11 rakennuksen, josta mut ammuttiin siihen tielle. Siis tähän ammuit? Joo, eikä luomia. Hitto, mä taisin olla just tässä näin. No kun mä kattelin, kun omat ampuin ja sitten ne iskevät tuli justiin näihin ikkunoihin, mitkä on täällä, niin mä ammuin siihen taloon vaan. Joo, mä vahingossa täällä jossakin ampuin omaan. Ja sitten kuului räjähdys, mä kuulin. Tai joo, no, mä varmaan tapoin sitä. Eikä siinä. Tuossa Sierra 11 eteläisimmistä taloista tuossa vähän ennen kuin kummeri vissiinkin ampui pietun siihen. Joo, se helposti tossa, kun se ei... On kaikkea niin omaa vihdessä, eikä sitten vielä odotella, että se vihollinen tulee jostakin, niin helposti. Just se laita, kun on siellä vihollisen suunnassa, niin ne helposti tulee friendly fuckingia sille. Vittu, rykiäkin kuin. Puoli ryhmää meni. No, rykellä on hyvä tilanne. Tässä on seuraava lähtöinen tärkeämmä kuin äri ja lämäri. Joo. Joo, PRP.
see you. Parasta temppa. I will inform when the tank comes okay, in around, visual again. EI are reinforcing through S5 to S9 forest, two squads, over. Did you say S5? Approximate F5, S5 tree line into S9, over. Alpha 3, Alpha 2, okay. So most of you are from Alpha 2 or Alpha 1, correct? Hello, dude. Ruge, tänne päin. Ruge. Alpha 1, your machine gunner has okay, one enemy on. Tango west of him in the building, actually on the country yard. Tweaking, since you're only like two or three guys, try to... No niin, rykeäpä. The building straight no, niin. South of the objective marker at Saboy. Straight south of the objective Saboy. There is two enemy guys. Prevent enemy forces from the MSR. Are you able to do that? It's more okay, Alpha 2 here. Yes, basically sir. They are behind your machine gunner now. Alpha 2. Joo. Tilanne on nyt se, että meillä on noin ehkä ryhmällisen verran vihollista siellä 11 alueella. Siellä on porukka vähän paskana heidänkin puolestaan. Niin menet Tank is still holding Tango 7 kautta tuonne kirkolle. November Kaasilta sieltä pitäisi päästä sut turvallisesti. Ja otat sen kirkon haltuus ja estät, että siellä 11 tai siellä 12. Toista ei tulla se MSR yli. Ja Alpha 1, the guys who are in the middle of the village, can see enemies mitään. Next to that small one floor building that has smoke, three guys inside niin, of that. Tehdä you have your guys pistää, just behind the wall. Joo. Ja the grenades are going on. Mennään onko Ukrainassa perkele, nyt lähetään pojat. Lähdään mä oikein sen suuntaan, kyllä. No niin, jonossa perässä Mars. No niin, respajat on osa perässä Mars. Eka sininen, sitten punainen ja temppa perässä. Me tullaan nyt kirkolle Tango 7 kautta. Tää varmaan kerätä, se on tosi paska paikka. Once they get there, you might be able to do some kind of a action towards CR-11, if you have grenades or other equipment available. Alpha 1 copy. Still one enemy patrol at CR-10, no visual of more troops. CR-10 yksi vihollisen partio, ei näkö yhteyttä droneilla muihin. That building that the friendly AT guy just went in, two-story building inside the village, that was the last location I saw the enemy. I have not... Yeah, there's the enemy in the upper floor, the upper floor. And one enemy patrol, almost full squad even, at the building which has the blue walls. It's smoking now, and it's just southwest of the middle of the... Basically, south of the Chapoy. Birds of the village. That complex. One enemy squad. They are smoking their location now. The most western smoke. Kuuleeko Ryke? Joo. Ollaan Tango 7. Joo, mä oon tää kyläs. Mä oon last stand menossa. Joo, pian standia, niin mä kokkelan kreitä. Sääntöjen mukaan, mehän enää tiiä. Okei, okay, vältäpä nyt sprintillä tämä mä kiitsit. Tääkkää väliin. Me
mikä on tällä hetkellä käskyt? Past stand ja me ollaan kohta kylässä. Victor 1 for and for everyone else information, enemy patrol, 4 man moving by no, gates ihan kaikki on from Sierra 10, what's known to Savoy. They are soon at the building complex Tango 1. They are just now between the Tango 1 and Sierra 10 inside the forest area. 4 guys. And still one enemy squad, basically, at the buildings around Savoy text. They are now going also north side of the, that area. No niin, nyt meistä on noin parin saa metrin päässä vesti. Southwesti on vihollista, niin sotaan ammut päälle ja levitettä. Sitä avoir vietään. And second enemy tank destroyed. Second. Toinen vihollisen vaadut tuhottu. Second enemy tank destroyed. Victor 1, Victor 1, Picos. Levittäkää, puskakaa sinne vesti. Vesti ja sitten silmiä kyllä. Southwest, Southwest, Erp Voro! Pois seiltä irti. Me bummeri sanomaan sinne, että suoraan Southi Victorista Tango ykkösen kulmalla. South East kulma. Victorista ehkä tulisi hyvää on minun tracket and pretty much disabled. Stella. Korjattela. Captain Victor 1, if you are unable to use a vehicle, then disembark and continue your foot soldiers for now. Tän suoraan Southwest taloon, niin sä en nurkailu äijästä, saat. Tippuko joku meistä kuuluu karjahdusen? Mä oon täällä kirkon luona yhdessä talossa. Missä on toi objektive siinä risteys, mä oon siellä yhdessä talossa. Alpha 1 or any alpha troops that are in the middle of the for, at the east side of the village, there is any squad inside the complex Tango 1 at the moment. Tango 1 on vihollisen ryhmä. And second enemy squad in the Chapoi Word area, so just south, north of the Sierra 12. Ryhmä, otetaanpa nimä ehut. Rykeä. Pietu. Startu. Akachi alhaalla. Herbangas. Echo 1 reporting. East of town near MSP position 1. Cluster bomb dropped. Huge Alpha 10. Echo 1. You okay? Pittu. Alpha 10 is currently still towards Tango 6. There might be infantry casualties in the city. Over. Northwestiin päin. Echo 1 copies. Alphas 1, 2. Ja sen jälkeen. Sen verran oli vaakusta. Ka. Montako saat? 4 ainakin. En tiedä, saa ehkä HL sai vielä enemmän. Joo. Montako no. Kaupunki jäi vielä rykeä pitu? Mä näen jonkun meillä on, vielä. Meillä on nyt tuossa, on, sinne tuli klusteri isku ja me oltiin tuossa Alfa 2, ehkä tää sinne pääs reispalta. Taistelettiin Tango 1, sinne tuli klusteri ja mä kuulin siihen. Okay.
No niin, ketkä on hengissä vielä kaupungissa? 10, this is Echo 1. Alfa 2, ketä on hengissä siellä kaupungissa? Joo. Ja ykkönen täytyy katsoa toisia tukevat asemat sitten, että voitte ampua toistenne edustalle. Erityisesti siihen Alfa 2 edustalle, siihen vesitornille pitäisi molempien saada ammuttua. Ja kumpaan linjaan me nyt ollaan menossa? Me ollaan menossa päälinjalle. Joo. Ja sinne tulee Ryke ja Varko, kattokaa ne asemat kuntoon samalla. Yes. Ja Vol. About two squads. One in Tango 2. I mean Tango 1 and another one at north of Sierra Tvel. They have some casualties, but still full numbers. Se on kun paikkaa itseensä vaan se heti haki toisen asemaan ammuun. No. Sillähän se pitäisi varmaan ollakin jotain puhut takaisin. Mutta tässä on nyt vähän ongelma se, että kun me mennään tuonne, niin me voidaan puhua sieltä rakennuksesta. Enemy now taking the building complex at the eastern side of the... Just south, yeah, basically just south of the church inside that... No niin, ryhmä, ketkä ei respannu, niin mä en huuto, ottako hengissä. I'm kinda near there. I'm like right at the N9 mark, where are they? Koulu, onko mä oikealla kanavalla? Pia Turkia. Olet oikealla kanavalla. There is the last building at east. There inside that building, that shop. Meillä oli ongelma äsken, kun me mentiin ton... Tossa edessä olevan ton vesilaitoksen, tai mikä toi nyt on? Torni. Ohi, niin sitten meitä alettiin jo ampuun. Huovi going to... Joo. Pitää nyt melkein pysähtyä, että ei mene pöpöilemään sinne. Saatte vaikka yhdet asemat kaivettua. Alta 3, alta 15. Se nyt on ihan turha mennä niinku tuonne reunalle sitten kurkkimaan, kun ne pystyy kaupungista ampumaan. Onko nimenomaan Tango 2? My men are kind of on the outskirts of town right now. Are you able to retreat from the... Yes, sir. How many guys do you have in your squad? Tää on melkein, että jos minä menen kiikaroimaan tuohon vesitornille, muut ottakaa siitä etelään sellaista puskoja mehtä, että saatte siitä kaivettua jonkinlaisia asemia. Niin mä nyt kiikaron sinne silleen, että ne ei käveli päälle sille, että kaikki kaipuu. En nyt niin tyhmiä ole ainakaan. 15, this is Echo 1. Is there any chance for additional ammo for the AT? We are down to our last shot. Uncertain. Yes. Did any of the vehicle have ammo in the... Negative. Mä vaikka tuon tämän talon yläkerrasta näkee tältä mittaan, jos näkee, niin jää sitten tänne ehkä. Alpha 2, Alpha 15. Alpha 2, VR Tango Sove. Do you have any AT weapons with you? Wait. Oliko meillä sinkkoa tässä porukassa nyt? Akatsi jäi sinne. Jonnekin. Joo, kun... 15, this is too negative on the RPG. Alpha 1, Alpha 15. Ammun ikkunat tällä. Alpha 1, Alpha 15. Alpha 1. Do you have any AT weapons with you? One moment. Alpha 10, Victor. Repeat, please. Alpha 15, Victor. Alpha 15. Okay, tämä kaksikerroksinen talo on aika huono tältä yläkerrasta näin akkin mitta. Menen tuohon vesitornille kiikarun. Do you
do you think I could come and pick you up quickly and then take you to spawn for a new vehicle, or what do you want me to do? Tässä on vähän huono, kun... We can try to go from... Niin, niin pääs. Do you have any trucks you can come and me päästä sen kaivamaan ilman, ne ampuu meidät varmasti. Käsi granaattiks menee. Mä en tiedä, pitäisikö nyt melkein kaivaa tuonne niinku tuon talon tasalle. En tiedä, vittu, on kyllä niin paska paikka. Täkää sille, että kaikki kaiva, koska minä en turvallisesti en näe tuonne alamäkkiä, jos se puskee silmille. Alpha 1, Alpha 15. Alpha 1. Do you have AT weapons with you? I think the AT team is currently dead. Alpha 3, Alpha 15. Alpha 3, Alpha 15. Victor 1, Alpha 15. Victor. Hän kaivaa vähän seuraavien kiinnostamiin. Joo. Negative. I can come pick you up. I'm close by. Where should we rendezvous? I think we need to move from by walking because there's a cluster bomb near us. Okay, then egress from the northeast, I guess, through the Alpha 1 phase 2. I think that might be the safest because there's some cover you can use on the way. Alpha 10, this is Echo 1. Alpha 15. 15, this is Echo 1. Do you believe the enemy command vehicle is a Hunter? Yes, no? Most likely, yes. Okay, engaged and destroyed 1x enemy Hunter. We are coming back to respawn to get any way we can ammo, because we are completely out of AT Titan shots now. Over. You need to go to rearm depot at main base. Yeah, there is two AT Titan missiles at the main base. Copy out. Do you have vehicle with you? Negatory, can we teleport from the... Kaapitta tuolla kaupungissa ampuu vielä. Yeah, there is the vehicle at the main base. We will meet you at MSP. Over. What's your current location? Alpha 3, phase 2, heading east. We'll get on the road. Over. When you get to here, Echo 1 at the main base, you will have a vehicle with... Mä jätän sen viimeisen paljon viisaan tempoja kippeen tähän vesitorun. Kirjukko tiput alas. 15, Victor. Enemy in front at the green... Yellow and red smoke area next to the old Victor location. And still enemy troops at Tango 1. 15, Victor. 15. Victor, commander is alive. No one else is. I can see one Ifrit at MSR Savoy. I'm moving towards it by foot. Yeah, it was me. I can come pick you up. Hey. Yeah, if you could. Ihme kyllä. Enemy force is moving at the eastern side of the Chapoy. Alpha 3, Alpha 15.
ei mitään vittua, omaa ihan vituun verisenä vettäyty siltä. Siellä on taisteltu. Ihme kun ottaa edes irti. Joo, se on puolessa välissä sitä peiltoa aaketa tulossa, niin älkää ampuko se ylittää se. Tulkaa tango seiskalle. Täällä ollaan asemassa. It seems that the enemy has slowed down also at the moment. Mitä sä nyt ammut? No joku kuikki tuolta nyt vituuttaa tuommoinen poseeras. Täällä on aika rauhallinen tilanne. Mä pöpöilen itse täällä vesitornissa. Vihollinen on tuolla kylässä. Mä veikkaan, että se täydentää siellä nyt. Nyt lähti viholliset tulemaan tänne päin. Ne on vielä sillä ensimmäisellä taloilla. No nyt ne ampuu minun. Näpä tulen pois. No sehän oli yllättävän hyväkin asemassa. No ei pääset siitä pois. Alpha 2, Alpha 15. Alpha 2. Reports, please. 2 is taking in at Tango 7. Taking light contact from the Willis small on fire. Do you have AT weapons? Wait. Akaitsi, oot sä täällä Tango 7, sun on se sinko. Yeah, we have. Ai vittu. Oliko toi rypäle pommi? Kyllä. Joo. Akatser, ootko hengissä vielä? Joo, on vielä aateta. 15-2, we have 18. We just took a cluster hint. Alpha 10, this is Echo 1, we are down to our last shot again. Siis on varmaan vähän tärkeämpi. Copy that one. Enemy tank now is at the smoke. Yeah, the enemy tank is just out behind the smoke at November 1. Katsotaan sitten kaikki punaiset vielä toiset asemat itsellämme, niin ei... Kautata tuosta rupeelle pommista taas. One full enemy squad at inside of the Tango 1. Full enemy squad in Tango 1. Tango 1:n sisällä taas vihollisen ryhmä he alla itse. At the main building. Not the main building but the front building that is having the driveway inside the complex. If somebody is able to shoot example an AT. Jos saa tota Tango 1:stä ammuttua singolla vaikka niin olisi kivaa, kun siellä vihollinen he alla. Mäpä kiikarun vähän. Our own tactical mouse. Alpha 10, Tuossa on tollanen pieni vajan. Enemy squad. Copy that Alpha 7. Alpha Platoon, be ready to receive enemy contact. Over. No visual of the enemy third squad at the moment. Only two squads I have seen.
Alpha 3 can probably eat some shells at T1. You want us to? Haha, vittu loppu se lääkintä, kun vaan ampus. Tähän joku pääsee kaveriksi näette, missä minä ammun, niin tästä pystyy ruikkimaan tuonne. Ne yrittää lääkitä sinne. I would. That building that is the entrance of the Tango 1. Where's the most northern building? No siis on tuu tähän ammattaa Zapon markerin kohdalla, se voidaan puhuttaa se nopeas. Alpha 1 and 2, are we able to... Joo, siellä on savuussa. Savuussa vihollista. Tango 6, we would move them to potential faceline 2 to start digging in while we wait for enemy contact. Niin, Zapoin kohdalle tuu. This is Alpha 2, we are harassing the enemy who is healing at Tango 2. You mean Tango 1? Tango 1. Yeah, good. They are now, they spread out, some of them went to the north and täällä some are inside maassa, the Tango 2, but saatana. Some troops are at the northeast corner of the Tango 1 walls. If you want to inside shoot some inside the walls or outside the walls? Inside, ihan just hyvä idea, at the corner of the wall. Muhun osu, saisiko lääkintä mieltä? Northeast corner. Saattiinpäin. Tuo kaisi etelään nyt sit. If you just shoot some AT, they will get wounded at least. Joo, sinne vois hätää sitä Tango ykköselle HL. The Alpha 10 faced line 1 marker, they are now inside that two-story building. Joo. Onko lääkintä missä? Just toi tankki alkaa kohta ampua. Okay, the enemy is now retreating from Tango 1 southwest on the gates, so no need to shoot at Tango 1 anymore. If you want to shoot the enemy, älä ammu Tango ykköselle ennen. Alpha 10, faceline 1, main building, two-story, and the... Mä oon täällä etelässä, mutta mä näen. Wall, eastern wall. They are just at the entrance of that complex. Tuolta tulee yksi ryhmä tuolta South West Westistä. Tai enemmänkin Westistä suoraan, ne juoksee tuolta kaukana. Ammunition situation. Do you still have one stick remaining, or are you out? Vähän ammuskelee sinne, Echo niin saa pojat vähän shot. We're trying to get a shot on the tank at number one. This is our last shot. Over. Copy. Oletteko se yleensä singolla? Ok. Joo, elää ammus singolla sinne. Se, ne on tuossa Alpha 1, Alpha 10 Faceline 1. Jos näkyy, että se on ryhmällinen äijä, niin siinä on valossa. Yeah, that's the problem. The destroyed tank is still thermal contact, so if it hides right behind the corpse of its previous self, I won't be able to kill it. Over. No, I don't see actually any. Eiku, yeah, correct. It's just behind it. En mä löydä se stormtrooper. Mä oon täällä nyt isolla rakennuksella. Parempina viikoja varmaan. The enemy is now holding on the Alpha 10 faceline 1, second floor of the building. Tango that there is the only two-story building there is. And the Tango 1 situation, I don't see enemies in Tango 1. I expect that they move it more towards west, because I can see some movement over there. Enemy command vehicle spotted entering the town from the west. Objective, over. Echo 1, Alpha 15 is bringing you more ammo. Alpha 15, if I were you, I would leave it at Alpha 3 Phase 2. I would leave it at Alpha 3 Phase 2 in the building, over. Enemy vehicle destroyed, I think. I have two sets of ammo. I will bring one set to you and the other will go backwards. Is there friendly? No, we are currently hiding. Enemy MSP coming towards Sierra 4. Enemy MSP coming to Sierra 4. Don't engage the enemy Sierra 4. Yeah, it's coming towards the village at the moment, actually. Yeah, let's not be dickheads about this. If they want to keep it inside the objective, they can. Okay, copy. I will inform you when it stops.
it seems they are going to park it 09. Olikohan Tempa kuin kaukana tämän pitumaissa? Enemy infantry at Alpha 10, phase line 1, is trying to push forward towards east. But not in any aggressive way. Copy. Alpha 2, are you still able to hold the Tango 7 area, or did you receive too much of a casualties during the latest bombardment? Over. CPR. Joo, se on kyllä kuollut. Kähän se oli? Sinko. Sinko. Miten me oltiin molemmat vierekkäin? En minä. Minä olin aika niinku yksin siinä. Niin tässä joku semmonen... Jossain puskassa saakeli varmaan, en mä huomannut. Joku legendarinen pööpölyryhmäytyminen clusterfuck tapahtuu. Aika tarkka sinko vittu. Suunnilleen siinä tiellä, kun mä yritin sillä akaitsilla osatella. Takavaaran takia ne. Tottakai se tulee sinkossa. Aika tarkka. No, no propsit sille. Niin oli. Just rupesi olemaan semmoinen olotila, että ollaanko me oltu vähän liian pitkään tässä, niin se on yleensä se olotila tulee just niinku 30 sekuntia liian myöhään. Me nyt otettiin kyllä ainakin 20 rupeelle pommiin päälle meiltä. Joo, me kuoltiin muut, siinä ainakin Akaitsi ja Temppa ja ketä sinne ottaa, mutta muut pitäisi olla hengissä. Niin, no jos nyt 8 minuuttia saa pidettyä se asemassa. Niiden on vähän pakko alkaa tulemaan siellä, kun tää on jo kestänyt saakeli 2 tuntia. Jep. Niiden on vähän pakko tulla. Aha, itse amiraali. Joo, mulla on katunetti. Sehän on semmoista välillä. No, on kovaa. Kovasti ollaan taisteltu.